Terve teille lähimmäiset. Olen Teemu, teen kirjoja kuolleista ihmisistä. Hyvin usein väkivaltaisesti kuolleista, kriisien viattomista uhreista. Aikalaisena 2023 nyt päivittelen en sitä, että iskipä pahoin päälle pandemia ja Ukraina, vaan sitä, että siunautuipa Suomelle viime sotien jälkeen peräti 2-3 sukupolven seesteinen, aurinkoinen, päivänpaisteinen ajanjakso. Me ehdimme unohtaa ja meidän vanhempammekin ehtivät unohtaa, miltä tuntuu ukkosen jyräys ja salaman leimaus ja se, kun maailmanhistorian tuhka ja tulikivi sataa suomalaisen pienen keskikokoisen ihmisen ja yhtä lailla viattoman kuntapäättäjän niskaan. Pitkässä vuosisatojen jatkumossa rauha on poikkeusanomalia ja turvallisuusuhka, kriisi on normaalitila. Sikäli kun kriisi ja turvallisuusuhka eivät ole alisanoja menneiden vuosisatojen viheliäisistä onnettomuuksista. Melkein jokaisella meistä on esi-isä, joka Puolan Lützin, Leipzigin, Narvan mailla otti peitsen naamaan 4-naulaisen kanunankuulan nivusiin, taikka punatautisena ripuloi suolensa ulos leirissä, jossa käymälä ja kaivo olivat yksi ja sama reikä. Ja tiesi kuollessansa kaukomailla, että samaan aikaan Suomessa koivun ja tähden alla lapseni kuolevat nälkään taikka joutuvat Venäjälle orjuuteen ja vanhempiani roikutetaan kurkihirressä ja veli venäläinen joukkoraiskaa muijaani. Siinä on suhteellisuutta meidän tänä päivänä kokemiin vastuksiin. Ruotsin aikana kriisi oli päällä koko ajan eikä siihen varsinaisesti voinut edes varautua, jollei sota, niin kulkutauti, kato, nälänhätä. Ne eivät edes yllättäneet kuntapäättäjiä tai pitäjäpäättäjiä näillä raukkoilla rajoilla poloisella Pohjanmailla. Talvisota oli jymy-yllätys ja silloin suomalainen valtiomies, suomalainen kuntapäättäjä oli jo itsenäinen toimija, jolta voi kysyä jälkiviisaasti jossitellen, miten meni omasta mielestäsi varautuminen. Miksi 1930-luvun Suomi ei nähnyt taivaan merkkejä eikä varautunut kriisiin ennen kuin vasta 12 hetkellä syksyllä 1939, jolloin Suomen pelastuminen vaati jo talvisodan ihmeen. Siksi varautuminen jäi puolitiehen, että rauhaan oli ja on pakko uskoa, kun mieli luoda demokratiaa, oikeusvaltiota ja orastavaa hyvinvointia. Nimittäin yhteiskunta ja elämä eivät edisty, jos kaikki ylivirittyy pahimman varalle. Maamiehen on pakko uskoa pitkään kuumaan kesään eikä heti keväällä kuoria mäntyä hätäravinteeksi. Keskiajan kyläläisten pitää joskus rakentaa kivikirkkoja, eikä aina vaan linnavuoria ja vainovalkeita. Syklejä synkistelevä liikemies, yrittäjä ei ikinä rakentaisi suhdanneherkkää sahaa taikka investoisi jäänmurtajaan. Elämä ei toimi sillä tavalla. Rauhantahtoisen Suomen pitikin 30-luvun lopussa elää ohikiitävä onnen hetkensä huolimatta huomisesta tai ainakaan huolimatta ylihuomisesta, koska joku punainen ratsastaja aina tulee väistämättä. Emme mekään yksilöt tänä päivänä nuoruudessa, keski-iässä tai hyvävoimaisina 60-vuotiaina, 70-vuotiaina joka päivä varaudu kuolemaan sairauteemme ja varaa saattohoitopalveluita. Ei onnistu semmoinen kriisiin varautuminen, että Suomi vaikkapa 30-luvulla olisi pistänyt 50% budjetistansa maanpuolustukseen, värvännyt 10 000 etsivän keskuspoliisin agenttia kyttäämään todellisia kuviteltuja vakoja, taikka aikaisemmilla vuosisadoilla
jemmannut puolet jyvistänsä kallioluolaan. Semmoista kulttuuria, semmoista henkistä ilmastoa ei taas huvita puolustaa ja varjella henkeen ja vereen. Nythän me tiedämme, mitä tapahtui 30. marraskuuta 1939 ja tiedämme, mitä tapahtui viime talvena ja pandemian iskiessä. Mutta pahan ilmanlinnut raakkuvat myös hyvien vuosien edellä, eikä heitä vedetä tilille toteutumattomista painajaisennustuksista. Pahan ilmanlintujen ei tarvitse vastata sellaista hyökkäystä pandemioista ja lamoista, jotka jäivät vain skenaarioksi johonkin diaesitykseen. On vaikeaa historioitsijankaan neuvoa jälkipolvia. Valtiomiehet, kenraalit eivät erota kaikkia pessimistis-realistisia hälytyssignaaleja läpi taustakohinan ja sodan sumun, joka laskeutuu jo silloin, kun aseet vielä vaikenevat. Sanonpa teille, että jos joku suomalainen diplomaatti ennusti Neuvostoliiton ja Natsi-Saksan hyökkäämättömyyssopimuksen, joka tapahtui elokuussa 1939, vaikka parikin vuotta etukäteen, niin hän oli luultavasti vainoharhainen ja työura loppu mielisairaalassa. Ei semmoista voi arvata. Ja vaikka arvaiskin, niin vallankin pienten ihmisten on pakko kuoria pöllinsä, nostaa perunansa, lypsää lehmänsä, jopa nikkaroida uusi kamari ja toivoa parasta ennen maailmanloppua tai Suomen loppua, asioita, joihin eivät voi mitenkään vaikuttaa. Koskaan mulle ei ole tullut liikemies tai poliitikko, saati kenraali sanomaan, että Teemu, sinun historiateoksesta me oikeasti opimme jotain ja se hyödytti käytännön elämää. Historia ei suju sillä tavalla. Historia ei ole nykyisyyden käyttöopas, jonka hakemistosta lukee, että jaha, pandemia, piikkiä suoneen ja nyt tuollaista rautaa rajalle. Mutta jonkinlaiseen historian opettavaisuuteen, historian toistuvaisuuteen on historioitsijan pakko uskoa viran puolesta. Ainakin menee väärin se, jos nykyisin paperikirjoja kaihtava somepoliitikko twiittaa, että ennen oli ennen ja nyt on nyt, on sotahulluus suurmiesten päästä lähtenyt. Sotahulluus ei lähde suurmiesten päästä yhtään mihinkään ja Putinin harvan jakauksen alla liikkuvat mietteet ovat historioitsijalle erittäin tuttuja 1600-1900-luvun tapahtumista. Kriisihistorian kumpujen yöstä kumpuilee ainakin yksi neuvo. Paasikiveläinen tosiasioiden tunnustaminen. Tosiasioiden tunnustaminen lienee turvallisempaa kuin kansainvälisestä oikeudesta ja totuudesta ja moraalista meuhkaaminen. Eivät ne meidän pahantahtoisia naapureita kuitenkaan kiinnosta. Toki tosiasioiden tunnustaminen ja tunnistaminen on kirotun hankalaa, jo paitsi ehkä jälkiviisaudella. Paasikiveläisyydestä haluan vielä siirtyä J.K. Paasikiven henkilöön. Miten vaikeaa tosiasioiden tunnistaminen hänellekin oli kautta pitkän uran. Paasikivihän oli taustaltaan fennomaani, suomalaisuusmies, kielitaistelun veteraani, ei sotilas eikä aktivisti. Nuori Paasikivi oli 1900-luvun alun sortokaudella myöntyvyysmies, jota haukuttiin ikään kuin oman aikansa putinistiksi, koska hän suhtautui pitkämielisesti Venäjään. Sittemmin Paasikivi oli idän politiikan asiantuntija vailla vertaa ja myös pessimisti luonteeltaan, että hänen olisi pitänyt aavistaa kriisejä ja aavistikin. Paasikivi kävi rauhanneuvottelut Tartossa 1920 bolshevikkien kanssa ja varmaan ymmärsi näiden konspiratiivista persoonallisuutta. Paasikivi katsoi kansainvälisten suhteiden horisonttiin 30-luvulla sekä aitiopaikalta että kaikkein salaisimmista kabineteista.
Kyllä tämmöistä miestä kannattaa kuunnella tai lukea muistelmista päiväkirjoista. Ja A-studion joka iltaisille sotaviisaille, kaikki tietäville instituutille suosittelenkin tutustumista Paasikiven ja toisen äärimmäisen kyvykkään konkaripoliitikon ajatusten vaihtoon kaikkien aikojen pahimman kriisin aattona loppukesällä 1939. Väinö Tanner, moninkertainen ministeri, työväenliikkeen ykkösmies, kirjoitti J.K. Paasikivelle, vanhalle kaverilleen, että sota Euroopassa ja maailmassa tuskin syttyy, sillä niin järjettömäksi maailma ei voi tulla. Paasikivi vastasi, miten voit sanoa tällaista sinä, joka olet ollut mukana tämän vuosisadan alusta alkaen? Missä olet nähnyt järjen vallitsevan viimeisen 4 vuosikymmenen aikana? Niin, parahin kuulija Helsingin Pikku-Finlandiassa keskiviikkona 15. helmikuuta armon vuonna 2023. Oletko sinä nähnyt järjen vallitsevan Suomessa ja maailmassa viimeisen 3 vuoden tai 20 vuoden aikana? Ja luuletko sinä, että järjetöntä ei voi enää tulla lisää? Tai rohkenetko ajatella superlatiivissa, että ainakaan sitä kaikkein järjettömintä ei voi tapahtua, koska eiväthän suurmiehet niin hulluksi voi tulla. Ydinsodan tosiasian tunnustaminen ei hyödytä nyt mitään, koska kuntapäättäjät tuskin voivat siihen uhkaan varautua lainkaan. Mutta kokeilisimmeko tunnustuksellista totuttautumista historian siedettävimpiin lainalaisuuksiin talouden ja yhteiskunnan puolella? Hyvinvointi ei ole perusoikeus. Hyvinvointi on historian uskomaton ainutkertainen onnenpotku, joka ei osunut sotaleskeen, kylmän pientilan asuttajaan tai 50-luvun lapiolinjan pakkotyöllistettyyn, vaikka hekin olivat onnekkaita 1700-luvun ihmisiin tai 1860-luvun ihmisiin verrattuna. Eläkkeet, lapsilisät, opintotuki, työttömyyskorvaus, terveydenhuolto, niin edespäin. Minä niitä tietenkään vastusta. Totean vain, että yhteiskunta kokoaa suunnattoman rahakasan ja jakaa sen enimmäkseen oikeisiin tarkoituksiin, hyvän edistämiseen, pahan torjuntaan. Ja silti meillä, ainakin osalla meistä, Suomen historian ylivoimaisesti etuoikeutetuimmalla sukupolvella on otsaa soimata yhteiskuntaa leikkauksista. Että meiltä on muka jotain otettu ja vähennetty. Eikö meitä hävetä elää näin kiittämättömässä ajassa? Kansa ei ole 20-luvulla yhtään katajaista, eikä se suostu syömään petäjäistä leipää ennen kuin yhteiskuntaparan selkäranka katkeaa mahdottoman taakan painosta. Puhe köyhyyden poistamisesta, eriarvoisuuden vähentämisestä on muodikasta, mutta se on valitettavasti höpöjuttu. Köyhät meillä on aina keskuudessamme, koska köyhyys on suhteellista. 1600-luvun rikkaimpien suomalaisten kreivien röttelöiset puukartalot eivät tänä päivänä kelpaisi edes asunnottomille alkoholisteille tai pakolaisille. Helsingin 1800-luvun suurporvareiden juhlaateriat olivat ravintoarvolta ja hygienialtaan silkkaa skeidaa verrattuna nykyisiin kouluruokailuihin ja vanhusten laitosmössöihin. Ruotsin ajan pitäjätasolla oli mielenterveyspalvelut aika vaatimattomat. Psykiatrina oli sotahullu kenttäpappi hoitamassa veteraanien traumoja ja amputoitujen jäsenten haamukipuja. Ja psyykelääkkeenä oli parhaassa tapauksessa paloviinaa. Minä en usko, että mikään rahoitusmalli, mikään terapiatakuu tosiasiassa selättää mielenterveysongelmia ja auttaa syrjäytyneitä.
Edes kaikki voipa yhteiskunta ei pysty jalostamaan jäseniä reippaammiksi, onnellisemmiksi, eikä julkinen sektori millään ilveellä, millään rahalla kukista sielun ajattomia koettelemuksia. Kipupisteet siirtyvät, kipukynnys madaltuu, mutta kipu ei poistu. Vaikka syrjäytyneitä hoivaisi 1 miljoona sosiaalivirkailijaa, niin sekä hoivattavat että hoivaajat ovat lopulta yksin tässä matosessa maailmassa. Arvoisat kuntapäättäjät, vaikuttajat, henkiseen huoltovarmuuteen tai yksilölliseen kriisinsietokykyyn kuuluu historian taju. Vaikkei historia ole käyttöopas, niin historia on kipulääke, historia on kärsimysten suhteellistamisen instrumentti. Ei sillä tavalla, että ennen olivat pirtit puuta ja miehet ja naiset rautaa ja nykyajan vastoinkäymiset ovat pelkkiä itikanpistoja. Pikemmin niin, että meillä kaiken kokoisilla suomalaisilla ihmisillä on uinuvia sielunvoimia, joita ei ihan vielä tarvita, mutta jotka valjastuvat käyttöön absoluuttisen kriisin hetkellä. Silloin me vasta hoksaamme, että sotettomatkin esivanhempamme selvisivät elämästä hengissä ja muistamme sen, että elettiinpä ennenkin ja aina on notkosta noustu. Rauha teille. Kiitoksia. Jos sallit yhden kysymyksen, olet historioitsija, mutta voitko kiteyttää, missä maapallo on 10 vuoden kuluttua? Tämä on siis mielipide, nyt ei mikään tutkittu tieto. Minä olen synkkä, masentunut, ahdistunut ihmishistorioitsija. Uskon väestöräjähdykseen ja suurmiesten sotahulluuteen ja myös luonnon täystuhoon. En löydä välttämättä lohtua aikaisempien sukupolvien selviytymistarinoistakaan. Mutta onneksi olen myös erittäin huono ennustaja. En arvannut Venäjän kehityksestä yhtikäs mitään. Vielä pitkänä kuumana kesänä ennen koronaa 2018 matkaoppaana Viipurissa, Sortavalassa ja Käkisalmessa suomalaisille bussilasteille ylistelin, että miten täällä asiat menevät eteenpäin ja onpas siistiä, ei ole katulapsia, ei kerjäläisiä ja mummojen eläkkeet tulevat Putinin tilille. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Tällä varmuudella me keskimäärin ennustamme tulevaisuutta. Et ole yksin. Kiitoksia